Juoksiko tämä niinku nopeammin veitsen kanssa? Ei, tässä ei ole eroa. Noniin. Siihen, että... Ei ole kunnon kynäri. Kynäri. Niin. Kumpi on kumpi? Se kolmosen. Joo, mä oon ykkönen. Joo, okei. Onko tässä meidän eka vihje? Nyt katsoo Darksidella näkemisen vihje. Joo. Jaha. Ollaan turma läheltä ammus. Hei, hei, wow! Horses, hold on your horses. Okei, elikkä meni tonne... Mennään me prisonille. Mitä me ollaan? Kuka mä olen? Mä olen toi. Fort Kamikille päin. Se näyttäis noita vihjeitä ainakin heittämään. Joo, mut Nicole's Prisonillakin on se jää jälkeen, jos ei tota niinku... Joo, käydä vaan... Ah, niin onkin muuten, joo, Nicole's Prison, joo. Ihan totta. Aika monta niinku ääntä mä oon tässä pelissä kuullut, mutta tota monsteria mä en tunnista. Se on aggressiivinen feministi. Mikä? Aggressiivinen feministi. Siitä on tulossa bossi seuraavassa tota, päivityksessä. Mä vaan näen sen Kareni, joka juoksee sieltä. Mä säikän jo. Kerrankin mä näin jotain, mitä sä et. Mitä noin haukku? Lakakkaa huutamasta. Mua, mä menin sitä vierestä, niin ei tuu. Ei me. Ei ainakaan me. Mustaan piilot. Liikutteko te? Ei, mä oon ihan paikalla. Niin mäkin. Mä meinaan kuule ääne. Ihan tosta vierestä. Joo. Siinä kävelee siis joku. Siellä. Happo. Ai vittu. Osuin. Hyvä. Tappo mut mä osuin siihen kyllä haulikon. Jep, sekin kuoli. No mut, hyvä. Okei. Okay. Oli täydellinen väijytys. Jep. Se onnistui ja, kyllä hyvin. Ja osoitti hyvin myös siihen, minkä takia korppeja ei saa herättää. Oli kyllä paikka viitti. Oliko se te? Mikä? Korpit. Ei. Ei mä korppeilla huulin. Mä kuulin korppeja. Mistä päin? No siis se on ollut vähän niinku tuolta Southwestistä. Southwest. No siellä on, no se on ihan tuon, me ollaan tässä nyt, missä toi monsteri on, niin. Mäpä kiipesin torniin, kun mulla on kiipärikiväärissä. Joo, mä menen tänne tota pusikkoon ja näitten puiden taakse. Mä menen Eerikan, Eerikan luo jeesa. Joo. Siellä on monsteri, mä ampuin sinne. Joo, monsteri huitelee siellä. Joo, siis tuolla on... Siis siellä, tuolla on mikä toi, on iso tehdashalli, missä se monsterikin on, niin siellä on myös hunterit. Joo, okei. Mennäänkö lähemmäksi vai ollaanko vaan? Ammutti, mut huomattiin. Pääsetkö se tulee tänne vai? En mä oo varma, mutta... Tuolta. Tuolla on tyyppi. Tyyppejä. Okei. On tulossa metsästä tänne Eerikaa. Jep. Tulin lähemmäs jo. Mä käytän tätä seinää tässä niinku omana turvanani. Jos se tulee tän seinän viereen. Siinä. Siinä on semmonen iso mytikki, niin sen vieressä oli. Mä käyn nostaa Eerika. Joo, mä koetan. Varo, siinä näkee tota minun suoraan. Joo. Se tyyppi just ampuu minua. Mä katon viimeen siis. Joo. Joo, siis, joo, se... Mä asuin siihen kyllä kerran, mutta... Ei. Ja mä en voi olla tässä enää, mä en tietänyt.
Vittu, mä en osunut siihen. Ihan pitkään sit samassa paikassa. Tän kiertään oikean kautta. No, siis on tietysti. Harro sitten vielä selkä. Oi saatana! Oh fuck. Tuliko se sitä yläpuolelta? Mä en tiedä. Mulla ei siis mitään kärryä, mistä se ampui. Täällä! Voi helvetti. Nätti. Vasemmalla, vasemmalla. Nyt on vaikea. Ai ai ai. Oi oi. Mä oon kyllä hämää, että mä en osunut tolla mun kiväärilläni sitä yhtä laukausta. Vaihtaa tota. Varmaan tosta. Häh? No, Modify Hunter on se tärkeä nappula siihen liittyen. Missä täällä? Täällä olis Hela. Tulee täysoksella. Ai joo, ai. Ei mulle mitään. Ja tämmösistä voi saada vähän lisää taskaa. Niin joo. Tulevat päivät. Joo. Tossa oli meinaan toinen. Otas taa siitä se, joka ei saanut vimpsen motin täällä. Ui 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 ui, siinä olikin tommosia. Nyt ollaan kusessa. Hui saakeli! Tuossa on granaattilaatikko. Map updated. Eli Loks Ville vasemmalla. Siellä on mökö. Onko tässä mapissa vain yksi mökö? Oh. Oh. Tietää mistä kaikki löytyy. Meillä ei oo kiire. Nyt on läheltä. Jep. Mä en oo ihan varma, mä nostin pääni ja laitoin alas ja sitten kuului laukaus. Mä toivon, että se ei tullut meitä päin. No sä oisit kuullut kyllä, jos sä oisit napsahtanut sun kohdalla. Tuolla palaa jep. Jotain. Meikö sä siitä? Vai? Ei, kun mä kävin kattomaan, niin se kolisteli. Mä kierrän vähän tähän vasemmalle. Kuuluuko noin takaa nuo raharaakat? Lensi takaa, joo. Eli käännetään. Ja se tulee. Mitä te mennä suojaan nyt tänne? Joku näkelee ylhäältä. Ai vittu. Joku niittos, mut joo. Joo, se oli sieltä katolta justi tähtäili. Mä näin, kun se tähtäili, mutta en kyllä varoittaa. Joo. Vittu. Se on heikossa hapessa, joka ampui mut, mut se näkee tähän mun ruumiin. Sä et pysty kimman revaamaan mua. Sä tuodit tätä. Ei saa. Oho, se oli hätäinen. Mistä katolta se ampuu? 180. Joo. Mä en itseasiassa näe sinne katolle enää. Näettekö te? Me ei voida nyt kurkkiin tai lähteä vähän. Joo. Mä vähän kurkin. Tuolta. Oho. Se olikin zombi. Ups. No. Osuin päähän. Tuolta korkeudelta tuli. Joo, osuin päähän, se oli tossa ikkunassa. Okei. Okay. Nice. Ainakin pam kuulu, tai osu, näin se kun se kaatui ja kuulu. Nyrkkeili tossa kulmalla. Ja jos siitä kuuluu, niin joo. Jos siitä kuuluu sellainen ääni, niin se on yleensä kuolema ihan. Eikö se ookin, vai onko? Joo, on.
Joo. Näytäis näytäkö, että... Kuinka pitkälle tää heittää? Aina liian lyhyelle. Yes, okei, okay, let's go with it. Miks nää ötökät tulee mun luo? Ei vittu, näytti aina lähimmän. Tää vähän olo, mä tuon meillä tuolla omenteita. Täällä. Mä oon nyt hetken aikaa pois taistelut taas. Osuin. Hyvä. Toinen osuma. Nice. Joku tippu. Noniin, back in battle. Ui tosta! Tuli suoraan siitä talosta, mikä on siinä mun vieressä. Joo. Se on siinä ikkunassa. Fuck. Mistä ne lähti muualle ne koirat siitä? Millä? Osoin, mutta en tappanut. Varo, takana! Mistä helvetti? Sun takaa, Erik. Oikealta. No siellä talon toisella puolella. Siinä.